Parisuhteen palikat -ohjelmassa meillä on tänään teemana teot. Teoilla me osoitamme huomiota ja kiintymystä toisiimme. Ja teot kertoo, mikä meille oikeasti on tärkeää. Me olemme Anu ja Jukka Mattson samassa veneessä aviopärityöstä. Asiantuntija vieraamme on tänään Kirkkohallituksen perhe- ja parisuhdetyöstä vastaava Minna Tuominen. Tervetuloa. Kiitos. On olemassa sellainen sanonta, että teot puhuvat enemmän kuin sanat. Mitä ajatuksia tämä sinulla herättää? No, teot tosissaan puhuvat, vaikka ei ehkä kuule niiden ääntä, mutta onhan ihan tutkimustuloksia, että tämmöinen nonverbaalinen, ei-sanallinen viestintä on paljon voimakkaampi ja me itse asiassa viestimme koko ajan. Ja varsinkin sitten, jos sanat ja teot ovat ristiriidassa, niin ihmiset uskovat enemmän niitä tekoja. Kyllä. Meidän tekojen takana on monenlaisia vaikuttimia. Että kuinka tietoisia me ollaan näistä meidän vaikuttimista? Niin, hyvä tietysti olisi olla tietoinen. Että se riippuu siitä, että kuinka tietoinen ihminen ylipäänsä on itsestään. Että ajattelen, että nämä parisuhdetaidothan on semmoisia itsetuntemustaitoja. Että jos on vaikka kovin reaktiivinen, että reagoi niin jotenkin hirveän voimakkaasti tunteella. Ja niin kuin monesti pienet lapset reagoivat. Niin ehkä he eivät ole niin tietoisia. Mutta aikuisten ihmisten tietysti olisi hyvä ainakin pysähtyä sitten, jos on hyvin voimakkaasti vaikka suuttunut tai hyvin voimakkaasti muuten reagoinut, mikä täällä on taustalla. Joo. Seuraavaksi näemme esittelyn avioparista, joka on tänään vieraanamme. Riitta ja Markku Lemisen häitä vietettiin kesällä 1984 Imatralla. Lassi poika syntyi 1989. Lemiset viihtyvät mökillä ja nauttivat luonnosta liikkumisesta. Markku ukki iloitsee ensimmäisestä lapsenlapsestaan Joonasta. Joona poika on rakas myös Riitalle. Riitalla ja Markulla on tapana juhlistaa tärkeitä tapahtumia ja merkkipäiviä. Riitan ja Markun 10-vuotis hääjuhlissa kaikilla piti olla hattu päässä. 30-vuotiskihlapäivän merkeissä tehtiin matka Ahvenanmaalle. Riitta ja Markku, tervetuloa. Kiitos. Teillä on yli 30 vuotta yhteistä taivaalta takana ja nyt me päästään tänään vähän kurkistamaan, mitä siellä teidän seinien sisällä oikeasti tapahtuu. Siellä kotona ja arjessa riittää paljon kaikenlaista tekemistä ja siihen vaikuttaa meidän omat mallit, mitkä me saatu omasta lapsuuden kodista. Minkälaiset mallit te saitte lapsuuden kodissa tekemiseen vanhemmiltanne? No, minun kohdalla isä oli paljon työmatkoillaan silloin, kun oltiin lapsia ja nuoria ja myöhemminkin. Ja sikäli hän ei ollut oikein mallia aina antamassa. Sitten äiti oli opettaja ja sillä tavalla paljon kuormitettu sillä työllä. Meillä oli se tilanne, että meillä oli paljon useita vuosia kotiapulainen silloin, kun oltiin lapsia. Ja näin ollen se malli ei ole ihan samanlainen kuin ehkä tavallisessa perheessä, mutta kyllä se kuitenkin selkeästi siihen suuntaan oli, että niin kuin äiti tekee niitä kotitöitä ja kun ei isä halunnut niitä edes tekemässä. Ehkä sen suuntainen on meidän malli. Meillä oli varmaan hyvinkin selkeä semmoinen malli, että naisten työt on niitä naisten töitä ja äidin tehtävä oli huolehtia siitä kodista ja kaikkea, mikä siihen liittyy. Se oli myöskin hyvin semmoista työkeskeistä ja suorituskeskeistä, että enemmän varmaan sitä välittämistä osoitettiin sillä tekemisellä kuin sanoilla. Ja varmaan me haettiin myöskin, meitä oli kolme tyttöä, niin varmaan me haettiin myöskin sillä tekemisellä sitä hyväksyntää ja rakkauttakin niin kuin itsemme kohtaan. Eikä hyvin perinteinen malli, voi sanoa. Kyllä, hyvinkin perinteinen malli. Entäs nyt sitten nykypäivänä, mikä on tärkeää arjen käytännöissä? No varmaan meidän perheessä nyt meidän kesken, niin tärkeää on se, että me ollaan aika niin kuin tasapuolisia kaikessa tekemisessä. Me tehdään niin kuin paljon yhdessä asioita, että ei ole semmoista, että on ihan vaan naisten työt tai miesten työt, vaan ne on niin kuin hyvin sen mukaan, mitä kukin niin kuin paremmin osaa tai mikä soveltuu, niin sen mukaan tehdään asioita. Ja minulle ehkä nyt sitten tärkeää on semmoinen niin kuin se kuitenkin se koti ja semmoinen niin kuin tietynlainen kauneus ja siisteys ja puhtaus siellä
kodissa, että se on semmoinen minun juttu. Joo. Mm. Minulla ei ole mitään näitä vastaan, mutta jo enemmän niin kuin tämmöinen järjestyksen mies sitten vielä, kun mitä riittää. Että minulla on tärkeää, että paikat on ja asiat on järjestyksessä, tavarat on kohdillansa. Ja, ja tuota, ehkä se jää vähän sivumalle, että jos siellä on vaikka jossain roskia, kun hän on järjestyksessä. Mm. Niinpä. Mutta tämmöistä tasa-arvoisuutta mekin kannatan niissä kotitöiden tekemisissä kyllä pitkälti. Tässä arjessa voi usein tulla kuitenkin ristiriitoja tämmöistä pienistäkin asioista ja vaikka siivouksesta ja järjestyksestä. Niin tuota, minkälaista asioista teille tulee joku kahnausta siellä arjessa? Onko joku tämmöinen esimerkki? No kyllä oikeastaan just järjestykseen liittyvät asiat, että jos siellä riitajäljiltä on paikat vähän levällä, että tavaroita on siellä sun täällä ja tuota, hän haluaa, että kun tulee postia, ehkä hänellekin osoitettuu yhtä sun toista, niin että ne on siellä, nyt siellä keittiön pöydällä odottamassa siinä, että hän saa katsottua. Minä haluaisin laittaa ne sinne tiettyyn paikkaan kohdallensa. Että tämä minun vaivaa, että jos ei ole paikat ihan järjestyksessä. Ja minun vaivaa se, että hän panee ne minun postit johonkin pidoon, mistä minun täytyy ne kaivaa sitten esiin, että minä löydän ne omani. Omaani, että se on semmoinen, mistä me varsinkin aikaisempina vuosina vähän kinaa käytiin niin kuin useastikin. Kyllä, näin on. Ja, no sitten yksi juttu on toi hitaus-nopeustilanne, että tuota, minä olen kuitenkin selvästi nopeampi ja kärsimättömämpi ja monissa tilanteissa niin kuin haluaisin vähän nopeammin edetä. Ja Riitta on taas tämmöinen perusteellisempi ja sitä kautta hitaampi ja sitä kautta yritän sitä ymmärtää, että kun hän hoitaa asioita perusteellisemmin, mutta... Mutta tuota, nämä muun muassa nämä lähtötilanteet joskus on semmoisia kovia koetuksia meillä. Siis lähtötilanteet, kun te olette lähdössä johonkin. Lähdetään jonnekin reissuun, niin mietin aina tiettyjä asioita, jotka minä haluan tehdä ennen sitä lähtöä. Ja siinä menee oma aikansa ja hän on niin kuin hyvin paljon nopeampi näissä asioissa. Kyllä. No mitä siinä, se tarkoittaa? No tietysti osittain voi olla siitä kysymys, että hänellä on semmoisia tekemisiä, mitä tuota, minä en sitten osaa tehdä tai tule tehneeksi, että minä teen enemmän vaan omani. Ja sitten siinä tuota, tulee tilanteita, jossa tuota, minä olen aika kiihkeänä ja kärsimättömänä, kun olen ajatellut mielessä, että nyt piti lähteä ja nyt pitää olla tuolla jo perille, minä olen kova kellokalle, että katselen sitä, että kerkiää ja... Sitten minä yritän jotain ratkaisuja löytää siihen, että miten tässä tuota selviäisi tästä. Ja joskus saatan mennä tuota sohvalle istumaan ja rauhoittaa itse. Minä relax-tyyppi nyt voit olla rauhassa, että ei tässä nyt tämä maailma kaadu. Tai sitten mennä autoon istumaan. Sekin on, kuvittelen, että se jouduttaa, kun istun autossa, että se, hän näkee tai kuulee, että siellä se odottaa. Mutta sitten pahimmillaan tai parhaimmillaan minä yritän rentouttaa sillä konstilla, että minä lähden liikkeelle. Että minä lähden niin kuin jouvukeksi kävelemään tuonne tien päälle ja hän tulee sitten perästä ja noukkii sieltä. Riittää sitten autolla sitten ja ottaa sen matkalla kyytiin. Niin, jotain sieltä jostain, että minä olen sitten jossakin siellä matkalla. Onko se aika pitkälle jo ehtinyt kävelemään? No en minä monesti ole kyllä sitten loppujen lopuksi, mutta tämä on tämmöinen viimeinen keino jauhuttaa matkaa. Niinpä niin. Mutta tietysti ihan se niin kuin... voi vähän ärsyttää sitä toista, joka yrittää niitä asioita tehdä, että toinen käy siihen sohvan nurkkaan istumaan ja odottamaan, että tulisitko jo. Joskus minä olen varmaan sanonutkin, että voisin toivoa, että sinä voisit kysyä, että voiko jotain tehdä minun niin kuin asian jouduttamiseksi, mutta sitä ehkä tulee sinulta kysyttyä. Enkä minä osaa kerrottu? Sitä myöskään niin. Sanoa sitten, että voisit sinä tehdä tuon tai tuon niin, minun se, puolestani. Se voisi auttaa. Ja vaikuttaako tähän semmoinen... tämmöinen roolijako vähän, mikä on se alitajuinen roolijako, että se on nyt sun homma tehdä tämä, että sä et voi pyytää apua, onko se? Kyllä se varmaan vaikuttaa. Kyllä, nyt vaikka on aika paljon kukkia, niin se on minun tehtävä kastella ne kukat silloin, kun lähdetään pois. Kyllä hän osaisi sen hyvin tehdä, mutta hän kyllä sitten laskee, kuinka monta niitä kukkia on niin, siinä. Niin, hallitset, se on se viherpeukalo meillä, joka tuota osaa. Minä en osaa oikealla tavalla kastella, oikeata määrää. Elähän mennäänpä tuommoisiin käytännöllisiin rakkauden tekoihin, kun rakkautta voi osoittaa myös teoilla. Niin riittää, että minkälaiset Markun tekemät tämmöiset rakkauden teot suhun niin kuin tehoaa? Mikä kertoo, että nyt Markku tekee tämän rakkaudesta? Ne on varmasti aika semmoisia, niin kuin ei mitään kauhean isoja asioita. Että se on semmoista arjen huomiointia, että jos vaikka esimerkiksi sanoo semmoisen, että yhtenä päivänä Markku oli käynyt ruokakaupassa ja sitten hän tuli kotiin ja sanoi, että
siellä kaupassa oli kaalikäyryleitä ja me ostimme meille ruuaksi kaalikäyryleitä sen takia, kun sinä tykkäät niistä niin paljon. Ja minusta tuntui niin kuin tosi hyvältä, että siinä oli niin kuin ajateltu sitä, että mikä minusta tuntuu hyvältä. Tai sitten Markku saattaa tehdä sitä, että hän jättää, kun minä tuun myöhemmin kotiin, niin hän jättää autotallin oven raolleen, niin että minun ei tarvitse sammuttaa autoa, vaan minä vaan avaan ovet ja ajan sen auton sinne sisään. Mutta se tuntuu tosi hyvältä. Tai että Markku on se meillä, joka tekee tämmöiset, enemmän tämmöiset kirjalliset hommat, niin hän jopa sitten suostuu joskus vaikka minun jotain työhön liittyvää juttua viimeistelemään sitä tietokoneella niin, ettei minun tarvitse huolehtia, vaikka se liity häneen mitenkään. Et ne on kyllä semmoisia isoja juttuja, jotka on minusta rakkauden tekoja. Joo. Mm. Pieniä arjen huomioimisia, mutta kuitenkin tehoaa sitten. Markku, minkälaiset huomionosoitukset tai teot tulee jotenkin läpi sun sydämeen tai ilahduttaa tai luo läheisyyttä? Kyllä ne on sitten samantapaisia jotain pieniä huomavaisuuksia. Ja sitten kun on tosiaan niin kuin semmoinen, joka mielellään pitää kotia kauniina ja viihtyisänä, niin kyllä se, vaikka minä en tee sitä itse, niin minun se ilahduttaa, että siellä on nätisti paikat ja hynttilät palaa joskus. Ja sitten kun me joskus reissusta tulen, niin tuolta sitten siellä saattaa olla ovelta jo tulee tuoreen sämpylän tuoksut ja tuntuu hirmu hyvältä. Että kyllähän sillä ruoanlaitolla ja sen tapaisilla myöskin ilahdutat monesti. Se on sitä suorittamista, millä haetaan sitä hyvää mieltä myöskin. Näin, tämän tapaisia. Sä oot, Markku, äskettä jäänyt eläkkeelle ja Riitta jatkaa vielä työelämässä, niin onko tämä tuonut jännitteitä teidän ajankäyttöön? No loppujen lopuksi ehkä vähemmän kuin mitä vähän pelkäsin, että voi tuoda enemmänkin, että kun jos Riitta kokee, että minunkin jo pitäisi olla tuossa tilanteessa. Mutta ehkä siinä käytännön tilanteessa on se, että itse en aina huomaa sitä, että kun itse elää sitä omaa rytmiä ja tekee niitä omia asioita, että Riitta onkin tehnyt kokonaisen tiukan työpäivän, kun hän tulee töistä ja kotiin. Ja sitten minulla saattaa olla omia suunnitelmia, että miten tehtäisiin ja toimittaisiin. Ja minä en niin kuin hoksaa sitä asetelmaa, että hän on ollutkin töissä. Ja sitten toinen semmoinen juttu, mikä on, että minulla on semmoinen käsitys, ja olet vissiin joskus vähän sitä ilmassukin puolella sanalla, että eläkeläisellähän ei ole käytettävissä mitään muuta kuin aikaa lopulta. Sehän voi tehdä mitä vaan, ja se saa paljon aikaa. Sitten välillä tuntuu siltä, että minun olisi pitänyt saada paljon enemmän aikaa, että eihän minä ole tehnyt sitä ja tätä, ja nuokin asiat on hoitamatta. Ja että sinä niin kuin odotat enemmän siltä ja minä olen sitten syyllinen siitä. Mutta oikeasti se on kyllä aika paljon sinun oma olettamus tuo minun mielestä. Ei se nyt ihan niin ole. Tietysti on joitakin tilanteita, joissa on sellaisia yhteisiä asioita, joita pitäisi hoitaa. Ja ajattelen, että sinulla on päivällä aikaa sitä hoitaa. Mutta niin kuin matkalla minä ajattelen, että on siinä sellainen niin kuin jännite, että kun toinen tulee töistä kotiin ja toinen on ollut siinä kotona. Se on ehtinyt tehdä ne semmoiset jotkut jutut, mitä se on ajatellut silloin päivällä. Sitten kun toinen tulee kotiin, niin sillä on ihan omat odotukset sille sen työpäivän jälkeen. Siellä voi olla sitä, että voi rauhoittua tai tehdä jotain kotijuttuja, mitkä on muuten tekemättä. Toisella onkin se, että se on tehnyt kaikki muuten. Nyt vietetään tätä yhteistä aikaa vaikka katsomalla televisiota istumalla siinä, että katsotaanko nyt joku elokuva, kun minulla on mielessä tuhat muuta asiaa, jota pitäisi tehdä. Että semmoisen jännitteen me on huomannut, joka tulee niin kuin esiin. No, ja sitten joku semmoinen muu asia on se, että kyllä minä huomaan sen, tunnistan sen kateuden silloin, kun Markku kertoi, että hän oli vaikka jossakin ja tapasi jotakin ystäviä ja käytiin yhdessä kahvilla ja istuttiin kaikessa rauhassa. Joo, ei tuo ei ole nyt minulle mahdollista. Et kyllä semmoisessa se tulee vähän se semmoinen olo, että tuohon haluaisi itsekin päästä. Mutta ylimääräisen eläkkeellä olemisesta, niin tähän mennessä nyt on ollut vuoden verran suunnilleen, niin kyllä se ajankäyttö on ainakin meikäläisen tyyppiselle niin kuin sellainen aikamoinen hallinnan kohde ja tavoite, että pystyy. Koska tuntuu, että sitä paisuu, sitä hommaa, minullakin on hirveän monenlaisia harrastuksia. Ja sitten kun on kotityöt ja mökkihommat ja kaikki, niin ei se aika meidän riittää. Kyllä se paikkansa pitää, että sitten se kiire vasta lykkää, kun eläkkeelle joutuu. Ainakin
Ainakin näin itse toistaiseksi, kunhan tässä nyt opettelee vielä. Sitten hän ottaa sellaisia paineita, että jos me jonakin päivänä sanoo, että ihana kun tulee kotiin, niin täällä tuoksuu ruoka. Sitten hänellä on sellainen paine, että nyt joka päivä pitää tuoksua sen ruoan, kun minä tulen kotiin. Että se kerät kyllä sitä painetta kyllä, myös itsellesi. Kyllä. Se on kuitenkin tärkeää, kun parisuhteessa tehdään yhdessä asioita, mistä molemmat tykkää, niin mikä on teille semmoista tärkeää yhdessä tekemistä? No me varmaan tehdään varsin paljon asioita yhdessä. Että me tehdään kotitöitä yhdessä ja meillä on se onni, että me harrastetaan hyvin samanlaisia asioita, että me tehdään niitä myös yhdessä, että me mökkeillään yhdessä ja me lenkkeillään yhdessä. Ja semmoista on niin kuin helppoa. Samoin niin kuin tämmöiset, että meillä on aika paljon yhteisiä ystäviä. Että tietysti molemmilla on omiakin juttuja, mutta on paljon semmoisia yhteisiä, jotka on meille tärkeitä. Ja sitten tosi tärkeä yhdessä tekemisen muoto on tämä parisuhdetyö, missä me on oltu aika kauan jo yhdessä tätä tekemässä. Se on sitä parasta mahdollista yhteistyötä. Eli mitä se käytännössä tarkoittaa? No me on itse asiassa aika pitkään, varmaan 25 vuotta jollain tavalla oltu vapaaehtoistyössä tekemässä eri muotoisia parisuhteille kohdistettuja tilanteita, jotain iltapäiviä tai viikonloppuja tai leirejä ihan vapaaehtoisesti. Ja niitä on sitten pietty eri puolilla seurakunnissa tai jossain toimintakeskuksessa tai Lapissakin on ja tuolla Viron puolellakin kävästy vähän sen. Ja niissä me sitten ollaan niin kuin vastuussa yleensä jonkun toisen pariskunnan kanssa siitä kokonaisuudesta, jossa sitten järjestetään kaikki käytännön puitteet ja vähän alustellaan ja viritellään ihmisiä niin erilaisia paria. Mitä tämä työ teille antaa, tämmöinen vapaaehtoinen parisuhdetyö? Se on raskastakin, voi kuvitella olevan välillä. Alunpitäen se on lähtenyt meille ihan tämmöisestä omasta syystä, että me lähdettiin niin kuin ensimmäisille leirille hoitamaan omaa parisuhdetta. Ihan että hakemaan niin kuin tähän omaan suhteeseen semmoista vahvistusta. Ja sitten sillä tavalla innostuttiin sitä asiaa, että huomattiin, että tämähän tekeekin hyvää meille ja meidän parisuhteeseen. Ja sitten niin kuin ajauduttiin siihen sisälle. Että kyllä se yksi tapa on, niin kuin, että se hoitaa meidän omia juttuja. Se antaa myös sitä ja sitten kun niitä alustuksia miettii, niin joutuu myöskin käymään niitä omia asioita läpi. Että siinä samalla sitten välillä käy vain kipeitäkin asioita ja välillä riidellään niitä riitelemättömiä asioita ja kaikenlaista. Et sillä tavalla se niin kuin hoitaa. Ja kyllä siinä ollaan, vaikka ollaan vetovastuussa, niin kuitenkin toisaalta niin kuin samalla tavalla osallistuneena, että me ollaan saadaan se vertaistuki siinä niitä toisilta ja päässään kontakteihin keskusteluihin niiden parien kanssa. Ja se antaa meille. Kyllä se, sanoisin näin, että tuo parisuhdetyö on ollut kyllä meille erittäin merkittävä meidän yhteisen parisuhteen semmoinen tuki ja myötävaikuttaja. Ja samalla tutustuu upeisiin pareihin eri puolilta Suomeen. Niin kuin uusia ihmisiä, uusia aviopareihin. Se on minusta semmoinen rikas asia myöskin. Markku, sä oot tullut myös ukiksi tässä vajaa vuosi sitten, niin miltä tämä tuntuu ja mitä se on tullut sun elämään? Se tuntuu kyllä mahtavalta. Meillä on nyt pojan poika meillä on yhdessä yksi poika, mutta sitten minulla on aikaisemmasta avioliitosta, joka kariutuu jo tuolla 70-luvun lopulla, niin sitten aikaisemmin poika myös. Ja hän on saanut nyt sitten 9 kuukautta sitten pojan ja se oli vielä semmoinen tilanne, että me jo oletettiin, että se pariskunta ei välttämättä ehkä halua tai saa tai ei ole kiinnostuneita lapsista. Mutta yllättäen he sitten ilmoittivat meille jossakin tilanteessa, että nyt on tulossa ja voi että me halattiin sitä pariskuntaa ja me oltiin ihan liikuttuneita. Meille se on ollut hirmu hieno asia se lapsen lapsi ja nyt sitten häntä on tässä tapailtu. Aina kun mahdollista. Tosin on etäisyyttä, ettei ole ihan samalla paikkakunnalla. Kyllä. Hieno asia ja odotetaan paljon siltä asetelmalta niin kuin jatkossa. Tämmöinen mahtava lahja meille on suotu. Mitäs Riitta, sä oot tämän kokenut? No, mä oon kokenut sen kanssa hyvin myönteisenä. Tietysti alkuun miettii, että mikä se minun osuus on, kun en ole niin kuin ihan biologinen mummi, mutta,
mutta olen kuitenkin saanut olla riittomummi tälle pienelle ja se on varmaan ollut hyvä yhdistävä tekijä kaiken kaikkiaan. Ja varmaan vaikuttaa meidän tulevaisuudessakin myös siihen meidän ajankäyttöön ja olemiseen. Että tosi, tosi hieno asia on ollut. Joona on upea tyyppi. Miten te hoidatte teidän suhdetta? No me tehdään niitä asioita yhdessä niin paljon, että se on tietysti yksi tapa hoitaa suhdetta, että meillä on niin kuin tärkeää se yhteinen arki ja yhdessä tekeminen kaiken kaikkiaan. Kaikki se, mitä siinä tapahtuu, on yhdellä tavalla sitä parisuhteen hoitoa. Kyllä. No sitten me ollaan tämmöisiä vähän juhlia tyyppejä, että meillä on yksi motto elämässä, että aina kun on jotain perustetta juhlia, niin me sitten vähän juhlitaan. Ja tietenkin tämmöiset meidän omat tapaamispäivät ja kosintapäivät ja kihla- ja hääpäivät, niin ne on vuosittain aina ohjelmassa ja nimi ja synttärit ja kaiken näköisiä tämmöisiä me kehitellään ja mielellään sitten vähän juhlistetaan yhdessä, että se on yksi tapa juhlistaa. Tietysti sitten matkoja on tehty yhdessä ja ne on hoitaa sitten omalla tavalla tätä tilannetta ja saatetaan käydä ulkona syömässä silloin tällöin ja teatterissa ja tämmöisiä harrastuksia, jotka tuntuu, että ne on hieno juttu yhdessä. Sitten meillä on semmoinen onni, että meillä on tämmöisiä niin kuin pariskuntia, jotka on meidän ystäviä. Ja sitten semmoisia niin kuin sillä tavalla läheisiä ihmisiä, että voidaan puhua myöskin parisuhteesta ja parisuhteen asioista. Että meillä on niin kuin useampia semmoisia pareja, jotka on hirveän tärkeitä. Et ihan tämmöisiä niin kuin avioparipiirejä. Piirejä jopa useampiakin. Että se on meille semmoinen tärkeä voimavara kyllä. Hoitaa meidän suhdetta. Näin on. Ja yksi ehkä, mikä on tärkein, semmoinen vähän meidän oma bravuri ihan, että jota on varmaan parinkymmenen vuoden ajan harrastettu. Eli meillä on tämmöiset yhteiset treffit. Ja se on perinteisestikin kirjattu aina kalenteriin. Kyllä nykyisenkin kännykkää, kun laittaa kalenteriin, se voi laittaa silleen, että toistuu. Niin se toistuu aina loputtomiin tuleville vuosikymmenille. No se on siis kerran viikossa, yleensä keskiviikkona se on ja silloin joskus sitten illan suussa tai 8-9 maissa viimeistään, niin siinä me otetaan se aika itsellemme ja se on kirjoitettu tosiaan kalenteriin ja siinä niin kuin mietitään yhdessä näitä asioita, parisuhteen asioita. Se voi olla, me saadaan kirjoittaa toisillemme niin kuin jostakin tunteista tai asioista tai joskus me riidellään jostakin asiasta ja yritetään sitä sopia, tai joku riita on sopimatta, joka käydään läpi, tai joskus me rakastellaan, tai milloin mitäkin. Et me tehdään niin kuin hyvin monenlaisia asioita siinä, mutta että se on niin kuin pyhitetty sille parisuhteelle nimenomaan. Mitäs jos joku yrittää siihen keskiviikkoiltaan justiin jotain kokousta ehdottaa, ja miten te rajaatte sen, että ei käy? No kyllä me sitäkin varmaan on tehty, että että se on niin tärkeä pointti ja toivottavasti se olisi näin, mutta onhan meillä sitten sovittu, että se on, jos ei se sitten selkeästi onnistu, niin sitten se on tiistai tai torstai. Niin, se korvataan toisessa ilmassa. Sen verran ei tässä nyt liian jähmetä. Joo, sitä ei peruuteta. Ei sitä peruuteta, se siirretään sitten toiseen päivään. Kyllä. Kiitos. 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 Katkon jälkeen palaamme keskustelemaan asiantuntijavieraamme kanssa. Meillä on tänään asiantuntijavieraana Kirkkohallituksen perhe- ja parisuhteen asiantuntija Minna Tuominen. Parisuhteessa on monen tasoisia tekoja. Miten meidän arvojärjestys näkyy meidän teoissa? No kyllä meidän arvoissa näkyy tai siis meidän teoissa näkyy nimenomaan ne arvot, että mihin me käytetään aikaa ja rahaa, ainakin niissä. Ja sitten tietysti me ihmiset ollaan kovin erilaisia, että joku arvostaa esimerkiksi lahjoja. Sitten hänen tapansa varmaan on ilmaistakin sitä rakkautta ostamalla lahjoja tai antamalla lahjoja. Mutta voi olla, että toisen arvomaailmassa arvostaa enemmän niitä arkisia
niin kuin yhdessä tekemistä, niin kuin Markku ja Riitta äsken kertoivat, että heitä yhdistää se, että he tekevät asioita yhdessä. Että ihmisten tavallaan rakkauden kielet on hirveän monenlaisia ja siitä olisi hyvä olla tietoinen, että arvostanko sanoja vai niitä arkisia tekoja vai varataan aikaa yhdessä lomalle tai pidänkö siitä erityisesti, että saan olla lähellä ja kosketuksesta. Vai onko, tiedänkö mä siitä, että mun puoliso rakastaa mua, kun se on tehnyt mulle tämän voileivän ja se niin kuin toistuu. Kyllä. Varsinkin lapsiperheessä riittää tekemistä yllin kyllin ja kuitenkin käytettävissä on vain 24 tuntia vuorokaudessa. Niin miten saada aika riittämään? Niin, itsekin elän tämmöistä lapsiperheen arkea, niin tiedän, että se onhan se varsinaista palapeliä. Mm. Että jos haluaa sen toimimaan, niin siinä tarvitaan kalenteria ja suunnittelua. Ja toki myös sitä, että varataan aikaa semmoiselle olemiselle. Että mä esimerkiksi ihailen tosi paljon esimerkiksi Jari Sinkkosta, joka päämäärätietoisesti jaksaa aina puhua semmoisen kotoilun ja oleilun puolesta. Mm. Että ei me tumpattaisi sitä elämää liian täyteen. Ja sitten samalla se, että suunnitellaan, että minkälaista elämää me haluamme. Että se elämä ei ole vaan semmoista ajelehtelmistä. Juoksemista niin kuin paikasta toiseen ja yhtä välillä tuntuu, että vanhempien tehtävän taksikuskina olevan niin, vielä lapsia niin, paikasta toiseen. Kyllä, mutta tietysti semmoista arjen järkeä, että monet vanhemmat tekevät. Itsekin teen sitä, että kun mun poika on harkoissa, niin sinä aikana mä säkään sit itse lenkillä, etten niin kuin hyödyntää sen ajan. Kyllä. Tänä päivänä tuntuu, että kiire on normaali olotila ja kysytään, kun soitetaan vaikka, että onko sulla kiire? Kun me ajasta kilpailemme niin moni asia, niin mitenkä niin pystyy asiat arvottamaan, että tämä on nyt tärkeää tällä hetkellä, eikö laittamaan, että välillä on hukassa tämä, että me tehdään niin paljon asioita, ja se on niin kuin, mikä on, niin se on tärkeintä, mikä voisi jättää pois? Sinäpä sen sanoit, että olen samaa mieltä. Monet, tai ehkä me helposti ajatellaan, että ihan kuin kiire olisi joku tämmöinen ulkopuolinen objekti, joka hyökkää meidän kimppuun ja me ollaan uhreja, jotka että me ei voida sille mitään. Että kyllähän me itse hallitsemme sitä aikaamme. Että se vaatii nimenomaan sitä priorisointia ja ehkä sen miettimistä myös, että ollaanko me liian ahneita, että halutaanko me kaikkea nyt. Samahan se on, kun niin kuin työelämässä tehdään tämmöisiä vuosisuunnitelmia, niin perhe-elämässäkin olisi hyvä tehdä, että mikä mahtuu meidän aikatauluun. Et helposti mun mielestä me ollaan liian ahneita. Joo. Ja sitten mä ajattelen, että hyvä vinkkeli on katsoa vähän sieltä niin kuin kauempaa. Joku sanoo, että jopa niin kuin ihan kuolivuoteelta että niin kuin saakka, että miettii, että minkälaisen elämän sä oot halunnut, minkälaisen sä oot halunnut luoda. Mutta ehkä myös vaikka 10 vuoden päähän, että minkälaisen elämän mä halusin tarjota mun puolisolle ja mun lapsille tässä elämäntilanteessa. Että onko se juuri sitä, niin kuin sanot, että ollaan kaikki istuu autossa ja illat toisensa kuskataan vaan kaikkia eri harrastuksia vai miten me luodaan semmoisia niin kuin kohtaamisia ja läsnäolon paikkoja. Koska sitähän, ajattelet ihmiset, sitähän me tarvitaan, että me ollaan läsnä toisillemme ja että tulee se tunne ja fiilis, että mä oon tärkeä ja tehdään jotain semmoista kivaa yhdessä. Onko se jotenkin vaikea tänä päivänä olla vaan paikallaan, kun koko yhteiskunta tuntuu vaatimassa tehokkuutta ja lisää tulosta? Kyllä se on monen vaikeus. Ja kyllähän me ollaan monenlaisten paineiden kohteena. Ja sitten se vaatii myös taas niitä arvoja, että mitä mä arvostan. Ja mä ajattelen, että myös niin kuin kirkon ja kristinuskon sanoma on tämmöinen vastavoima. Että mä kelpaan, vaikka mä en olisi niin hyvä tai niin huippuyksilö. Kun on yhdessä päätetty jostain isosta asiasta, vaikka talon rakentamisen aloittamisesta, niin miten käytännössä huolehtia siitä, että se rakennusprojekti ei sitten pitkittyessäänkään syö loppuun sitä suhdetta? Joo, talonrakennus on tosissaan iso parisuhdehaaste myös. Ja pankissahan aina kartoitetaan, onko sitä maksukykyä, mutta että täällä ei ole mitään sellaista tahoa, jossa kartoitettaisiin muita voimavaroja, kartoitettaisiin onko tukiverkkoa. Ja kyllä mä ajattelen, että ylipäänsä ihmisillä olisi hyvä olla keskinäiset pelisäännöt. Joku semmoinen huoneen taulu, että meidän perheessä arvostetaan näitä asioita. Ja se on niin aikaa ja rahaa ja voimia vievä tämä talon rakennus. Että kyllä ajattelen, että eihän kukaan selviä ilman vapaa päiviä.
Ja että ne nyt ainakin pitäisi sopia, että ei joka päivä rakenneta, koska se kuluttaa ihmisen voimavaroja loppuun. Ja sitten yhdessä sopia, että mitä me voidaan tehdä yhdessä, ettei tosissaan käy niin, että useimmin se mies voi pahimmassa tapauksessa olla monta vuotta ikään kuin, niin kuin erossa siitä muusta perheestä, ja kyllähän se sitten erkaannuttaa. Kyllä. Moni muu asia myöskin, sairaus tai tämmöiset elämän isot asiat, on näitä, jotka voi kuluttaa loppuun. Ja toi on hieno asia tai ajatus, toi huoneen taulu. Et näistä me halutaan huolehtia, että me pysytään hengissä. Ja jos tuohon vielä saan sanoa, että mä oon kyllä siinä niin kuitenkin huolissaan meistä suomalaisista, kun meillä on niin vahvana tämä yksin pärjäämisen pakko. Että sinälläänkin vaikka talon rakennuksessa, että sekin on aivan absurdi ajatus, että joku yksin sen rakentaa. Että kyllähän me tarvitaan toisiamme ja että me tarvittaisiin monessakin asiassa niitä turvajoukkoja, kyllä, apujoukkoja ja osataanko me pyytää sitä apua. Meitä on parisuhteessa kuitenkin kaksi ihmistä, joilla on molemmilla omat mielenkiinnon kohteet ja omat sellaiset tärkeät asiat. Niin miten huolehtia siitä, että nämä omat asiat ei niin kuin tule uhkaksi meidän suhteelle? Se on varmaan sellainen ikuinen haaste, että miten olla sopivan erillinen ja sopivasti yhdessä. Ja onhan se, mä ajattelen, että se on hyvä, jos on erilaisia kiinnostuksen kohteita, niin parhaimmillaan parisuhde rikastuttaa kummankin elämää. Että voi mennä tutustumaan toisen kiinnostuksen kohteeseen ja musiikkiin ja ihmisiin. Ja tässä parisuhden maailmassa usein käytetään sellaista termiä kuin, että suostuu toisen vaikutettavaksi. Ja se on mun mielestä kyllä hyvä, että no tuut sä katsoa näitä mun jalkapalloharkkoja tai mun sukulaista. Ja sitten samalla se, että säilyttää sen oman erillisyytensä. Että on siinä musta aina joku vähän vinksallaan, jos ei toisella ole mitään niin kuin omia mielipiteitä tai mitään omia kiinnostuksen kohteita. Mun mielestä sekin on aika hyvä tämmöinen vertaus, mitä puhutaan, että parisuhde on vähän niin kuin tämmöinen nuotio. Että jos ne puut on liian etäällä toisissaan, niin se tuli sammuu. Mutta sitten jos ne on myöskin niin kuin liian lähellä toisiaan, niin se voi sammua myös silloin. Joo. Että ihmiset tukahtuu. Niin, että me tarvitaan sitä ilmaa. Niin se on tärkeää ymmärtää, että tavallaan toisen asia, toisen tärkeää, se ei uhka mulle. Että se on niin kuin tavallaan voi nähdä sen rikkautena tosiaan. Mutta kun lasta ei ala kuulua, niin onkin edessä uudenlainen vaihe. Ja sulla, Minna, on henkilökohtaisesti kokemus puolisosi kanssa tällaisesta lapsettomasta ajasta, joka sitten päättyi adoptioon. Minkälainen se prosessi oli? No se oli nimenomaan prosessi, että se tietysti kestikin monta vuotta, niin kuin lapsettomuus usein kestää. Että siinä oli monenlaisia tunteita ja monenlaisia vaiheita, että tunnistan kyllä, että siinä oli semmoista, mä olen ihan niin kuin masennusta ja surua ja semmoista epätoivoa. Kestää mun päiväkirjamerkinnät niiltä ajoilta on aika kauheatakin luettavaa nyt tästä vinkkelistä, että monesti vapaapäivät meni niin, että mä en päässyt sängystä ylös ja mä vaan itkin ja kysyin sitä myöskin Jumalalta, että miksi sä oot antanut meille tällaisen toiveen ja miksi me ei saada sitä lasta. Ja kyllähän sitä lapsettomuudesta sanotaan, että se voi olla siis myös tämmöinen traumatisoiva ajanjakso juuri sen takia, koska ei oikeastaan tiedä, että kauan tämä kestää ja miten tämä päättyy ja mitä meille tässä tapahtuu. Että tunnistan niitä eri vaiheita niin kuin lapsettomuuden aikana, että se välillä erotti meitä puolisoina. Ja mä olin myös aika haastava puoliso, jos mä vaan makaan siellä sängyssä ja itken. Ja Ilkalle tuli semmoinen olo, että enkö minä niin kuin riitä sinulle tai että enkö minäkin ole arvokas jo itsenäni. Ja toki oli, mutta että se kaipuu saada lapsi oli vaan niin todella iso. Ja sitten semmoinen kateus siinä, että tuntuu, että jotkut saa niitä tästä näin vaan, että kun he vähän ajattelee, että se on niin epäreilua. Mutta sitten koen kyllä, että se lapsettomuus kaikkinensa oli myös yhdistävä asia. Että mehän niin aikoina lähdettiin sitten itse mukaan myöskin parisuhdekursseille ja sitten kouluttauduttiin parisuhdeohjaajiksi. Että me tehtiin asioita yhdessä. Toki se oli paljon semmoista, että
että keksitään jotain tekemistä, koska se tärkein asia, eli saada olla vanhempana, niin puuttui. Joo. Mutta sitten koen myös näihin tekoihin liittyen, että meille se tekeminen oli tärkeää, että me aloitettiin lapsettomuushoidot, se oli tekemistä. Sehän on ihan konkreettisestikin, että mennään sinne klinikalle ja se on pitkä prosessi sekin. Sitten me päätettiin lopettaa ne hoidot. Sekin oli tämmöinen taas yksi päätös. Päätettiin aloittaa adoptioneuvonta. Ja se adoptioneuvonta oli mun mielestä todella hyvä. Siinä oli sitä yksilöneuvontaa ja sitten ryhmäneuvontaa. Ja se oli taas sitten sellaista yhdessä tekemistä ja uusiin ihmisiin tutustumista. Ja jotenkin semmoinen, että me ei vaan nyt vellota tässä meidän ongelmassa, vaan meillä on joku päämäärä, että jonain päivänä me sitten saadaan se lapsi. Että siinä on tietyt askeleet, minkä sitten päätitte ottaa, niin kuin tavallaan, että se prosessi etenee siihen kohti sitä adoptiota. Kyllä. Ja olihan se aivan niin kuin ihmeellistä sitten saada se lapsi myös aika yllättäen, että meidän Lukas tuli meille sitten 1,5 viikon varoitusajalla. Niin juu, että aika nopeaa. Joo. Joo. Tässä oli sitten, siis että monenlaisia tunteita sen aikana. Niin lapsi tai lapset tuo todella niin kuin avioliittoon paljon tekemistä ja sisältöä. Mutta se on kuitenkin tietty ajanjakso, mikä aikanaan loppuu. Erinä päivänä lapset lähtee maailmalle ja omille teilleen. Niin mitä on tavallaan tärkeä huomioida tässä meidän suhteessa, että ei tämä niinku, lapsien poislähtö sitten niinku, tuu sitä tyhjänpesän traumaa tai ongelmaa. Niin ehkä se on molemmissa päissä, että jos lapsia ei ala kuulumaan ja sitten kun he lähtee pois, että ei ole olemassa vain äitinä tai isänä, vaan että muistaa, että me ollaan kumppanit ja me ollaan puolisot ja hoitaa sitä parisuhdetta näissä eri elämänmaisemissa. Että onhan se tärkeää, että mitä meille kuuluu parina. Kyllä. Me on saatu tähän teot-palikkaan myös yleisöltä kysymyksiä. Ensimmäisenä on, että miten voisi jakaa kotityöt paremmin? Minä tein nyt melkein kaiken. Hyvä, että on lähettänyt tämän kysymyksen, että tämähän on aika tyypillinen ongelma. Voi olla semmoinen olo ehkä useammin naisella, että tekee enemmän. Mä luin sellaisen tutkimuksen, että edelleen tänä päivänä, niin että ne ei jakaudu tasapuolisesti ne kotityöt, kuin ainoastaan siinä tapauksessa, jos mies on kotona. Eli kyllä tässä on varmaan niin kuin tsemppaamista, vaikka onkin tämmöinen tasa-arvon aika. Yksi semmoinen vaihtoehto tuossa on se, että laittaa ihan paperille, että mitä kaikkia kotitöitä meillä on. Ja kuka niistä nykyään vastaa vai vastaako kukaan ja mikä on nykytilanne ja mikä olisi sitten se ideaalitilanne. Joo. Koska eihän se, kyllä tämä ihminen, joka tekee kaiken tai kokee tekevänsä liikaa, niin kyllähän hän siinä uupuu ja silloin parisuhdekaan ei voi voida hyvin. Sitten toinen kysymys, joka on saatu, on kun suhde junnaa paikallaan, miten keksiä jotain kivaa ja päästä eteenpäin? Hyvä kysymys tuokin. Joskushan siis sillä jumilla voi olla aika isokin merkitys. Mä ajattelin, että sitäkin voisi alkaa tutkimaan, että missä se junnaa paikallaan. Se ei nyt ilmene tässä, että onko se seksuaalisuuden alueella vai riitojen alueella vai tekemisen alueella. Että tutkia sitä, että minkälaista meidän suhde oli ennen tätä jumia, mitä me silloin tehtiin. Sitten tapahtuiko jotakin. Mä että joskus tämmöistä jumin takana voi olla jotakin surematonta surua. Tai joku uusi elämäntilanne, ja avata sitä, että miten me ollaan tähän päädytty. Ja se on ainakin hyvä tehtävä tosissaan muistella sit niitä aikoja, että milloin meillä oli ennen kivaa. Ja alkaa tekemään sitä samaa. Ja sitten tietysti lähteä avioliittoleireille ja parisuhdekursseille ja lomalle tai pariterapiaan. Saada vähän uutta vinkkeliä. Tavallaan vaihtoehtoja ja työkaluja on, jos vaan osaa tarttua, niin ihan lähteä liikkeelle. Kyllä. Kiitos, Minna. Kiire on kohtaamisen pahimpia vihollisia. Joskus on tärkeää pysähtyä ja miettiä, mikä meille on oikeasti tärkeää. Voimme tietoisesti valita tehdä sellaisia asioita, jotka piristää ja tuottaa hyvää mieltä. Mikä voisi olla tänään se, joka lujittaa teidän suhdettanne? Seuraavassa parisuhteen palikat -ohjelmassa puhutaan luottamuksesta. Luottamus on asia, joka on pitkä projekti rakentaa, mutta se voi menettää nopeasti.
Elämän tärkeimpään ihmissuhteeseen kannattaa satsata. Samassa veneessä avioparityö järjestää parisuhdeleirejä ja viikonloppuja. Lisätietoa toiminnastamme osoitteessa avioliitto.fi.